Ja seuraava toivoja lienee jo langan päällä valmiina, joka on pirauttanut tähän tuntemattomaan numeroon ja hän on sen hyvällä tsäkällänsä arvannut. Kenpä siellä, minä täällä. Täällä on Matti Esko Hytönen. Matti Esko Hytönen. Täytyy sanoa, että melkein olen jo odottanut, että milloin Matti Esko Hytönen pirauttaa. Kaikki muut hulluthan tänne näin lempeässä mielessä sanottuna ovat jo soittaneet. Mitäpä kuuluu? Ei mitään. Kai sitä nyt jotain kuuluu. Ei kuulu. Ainakaan vielä. Minä odotan, että kohta kuuluisi. Tarkoitat siis varmasti omaa toivekappaletta. Kyllä. Ja mikäköhän tuo toivekappaleenne mahtaisi sitten olla? Haluatko miljonääriksi? Kyllä minä haluan, mutta mikä tuo toivekappale? Se on se sama pöliä. Samaa pöliä. Onko semmoinenkin kappale sävelletty? Eikä. Kun minä tarkoitan sitä, haluatko miljonääriksi? Ai, onko sitten tehty oikein kappale? Minä en ole sitä vielä kuullutkaan. Kohta kuulet. Pane soimaan se. Ei oikein voi muuta tehdä kuin laittaa soimaan tuo Haluatko miljonääriksi kappale. Se tulee täältä. Matti Esko Hytönen, ole hyvä. Kiitos. No niin.